Kassinen! Heippati hei! Milläs koira pestiin, kun se kutistui? Ei tää oo Penny, vaan mun oma koira. Ei se ole sun oma koira. Sulla ei ole omaa koiraa. Oh! Minulla on 1000 koiraa. Maailman paras koiran omistaja. Enpä nähnyt koiria, kun kävin sun luona. Olivat lentämässä. Ne on lentokoiria. Luulen, ettei tää oo kenenkään. Pannassa lukee Ahovuori. No niin, se on tietysti se perhe, jolle toi koira kuuluu. Ehkä Ahovuori on kuollut. Tai jos Ahovuori on sen nimi. Moni koirani on nimeltään Ahovuori. Heipati hei, Ahovuori!